4, 3, 2, 1 ja vielä kerran pojat 50. Oikee eri. Ja nyppy oikee täys 50. Vasenko pitkä aukee 20. Oikee helppo 3,5. Täältä oikein helppo 3,5. Nyppy täys. Juu, tuolta vasta nyppy täys 30. Nyppy sido ehkä. 150. Vasen helppo yli. Toista vasen helppo yli. Tässä. 50. Oikein eri sumppu. 51. Oi. Oho. Joo, ei oo hätää. Oikein helppo lyhyt. 200, älä säikyttele. Joo. Katve 30 vasen eri. Toista katve 30 vasen eri. 150. Tarkkana. Joo. Oikein eri 30. Vasen helppo pitkä. 70. Nyppy oikee loiva hae. Toista nyppy oikee loiva hae. 30 oikee eri. 201. Vasen helppo 50 tässä. Nyppy 20 vasen helppo 30. Oikee K. Toista oikee K tässä. 30. Katve ja oikee eri. Toista katve ja oikee eri 71. Vasen loiva 101. Vasen eri 50. Tuolta vasen eri 50. Vasen helppo 41. Huomio. Nyppy 20. Vasen eri ahdas ja oikein nopea älä. Toista vasen eri ahdas ja oikein nopea älä. 50. Vasen helppo 70. Vasen helppo nyppy täys 50. Oikein helppo sumppu. Oikein helppo sumppu. 30. Huomio vasenko sumppu ahdas. Huomio vasenko sumppu ahdas. Sori. Ei mitään. 50 vasen täys 30. Oikein eri pitkä aukee. Tässä oikein eri pitkä aukee. 50. Ei oo hätää. Joo, vasen eri ja oikein helppo pitkä sumppuun. Täältä oikein helppo pitkä sumppuun 40. Risteys vasen nopea taakse 71. Tähän puskee. 71 oikein helppo. 20. Vasen K pitkä pyöree. Tosta vasen K pitkä pyöree. 20. Nyppy oikein loiva ahne. Tuolta nyppy oikein loiva ahne. Ja vasen loiva 20. Oikein loiva ja vasen eri. Oikein loiva ja vasen eri. 40. Oikein K 20. Tässä oikein K 20. Vasen K aukee. 20. Huomio, oikein nopea viettää hämää. Tuolta oikein nopea viettää hämää. Ja vasen eri. 40. Oikein, tossa oikein lyhyt. 40. Vasen eri. Tässä vasen eri. 151. Oikein täys 80. Oikein loiva lyhyt 20. Vasen K. Toista vasen K. 30. Katve vasen loiva ja oikein eri pitkä 80. Oikein K lyhyt. Toistan oikein K lyhyt tossa. 30. Vasen loiva ja oikein loiva 20. Vasen loiva 100. Nyppy 20, vasen nopea yli lopussa. Toista vasen nopea yli lopussa 120. Oikein loiva 50. Nyppy vähän vasen täys 81. Vasen helppo 40. Vasen helppo 40. Oikein nopea harja. Oikein nopea harja 50.
Vasenko pidä, 400. Vasenko pidä, 400. Kato, nyt on ätäkkiä. Joo. Nyppy täys 150. Ja päästä. Risteys oikein nopea sumppuun, älä. Toistan. Risteys oikein nopea sumppuun, älä. 100. Vittu mä jarrutan ihan liian aikaisin. No, ei voi mitään. 100. Nyppy vasen täys. Puolta. Nyppy vasen täys. 40. Nyppy vasen täys 20. Oikein täys 60. Katve, oikein loiva. Ja vasen helppo pitkä kirraa maali asfaltilla 200 stopille. Yes. Joo, ei oo hätä. Vittu, tulihan sieltä parannusta. 5 sekkaa.